Wow, eikö ne ole jotain dissaa? Wow, no! Netissä ei tarvitse kertoo. Se on helppoa. No joo, perkele! Jonne. Tullaan! Vitsi! Aina. Jonne. Raapis valmiin! Patrulli! Tulin, kun sai jotain dissaa. Koneella. Oikeesti se onkin vaan. Kun valoissaan pysyneenä maailmaa. Wow. En saa jotain dissaa. Wow. En saa jotain dissaa. Kovempaa. Yeah! Jotain dissaa. En saa jotain dissaa. Ja Pesalmi, trolli ja taas trolli. Mun vaikka tuntuu niin, kun saa jotain dissaa. Koneella, se onkin vaan. Pikku Jonne peloissaan, eksyneenä maailmaa. Wow. Anna aplodi! Kun saa jotain dissaa. Wow. Kun saa jotain dissaa. Jotain dissaa. On saa jotain dissaa. Noniin, oliks hyvä? It's recorded. Lähetä se mua. Rekordatsitko oikeesti? Juh. Noniin, lähetä se mua. Oota. Pistes tonne, mä tuun ihan just. I'm coming home!